Eli Aalto. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Ruotsissa on pitkin viime syksyä puhuttu ja kirjoitettu lehdissä isistaistelijoista, joille maksetaan sosiaalitukia toistelualueelle. Samaan asiaan on puuttunut tuohon, niin kuin tuossa lehtikatsauksessa kuultiin tänään Ilta-Sanomat, joka muistuttaa, että asiasta nousi kohu ensimmäisen kerran jo kesällä 2015, puolitoista vuotta sitten. Ja Kelan lakimies Antti Klemola sanoo, ettei ole mikään peruste laittaa sosiaaliturvaa poikki, siksi, että joku kuuluu tietynlaiseen organisaatioon. Eli Aaltonen, mitä ajattelette tästä? Tämä on todella vaikea asia. Lakimies on aivan oikeassa, että Kelan puolelta meillä on laki, joka edellyttää, että tukia maksetaan lainmukaisilla kriteereillä. Ja mehän ei tiedetä tietysti sitä, kuka lähtee mihinkin elämään sen alle vuoden ajan, jolloin niitä tukia hänelle menee. Että kyllähän tämä asia tulisi ratkaista nimenomaan viranomaisyhteistyön ja lain uudistuksella. Siis Kelassa ei siis tiedetä, missä tuensaajat ovat ja mitä puuhaavat. Ei se ole meidän tehtävä tietää sitä ja olla tavallaan niin kuin poliisi siinä mielessä, että kyllä tämä on sitten tällainen turvallisuusviranomaistehtävä saman aikaan ja tietysti viimeisessä päättäjien tehtävä, että tähän tulee niin selvä kriteeri lakiin, että me voidaan sitten sillä perusteella se kieltää. Tuossa Ruotsissa ISISin toimija tutkinut ja seurannut tutkija Magnus Ranstorp sanoo, että pitäisi tosiaan tehdä tällainen turvallisuusviranomaisten ja sosiaaliviranomaisten yhteistyö aloittaa käynnistää, kun nimittäin on niin, että ei siis saa rahoituksen tällaisena mikrorahoituksena ympäri maailmaa. Tämä siis ei ole suomalainen eikä ruotsalainen ongelma. Eli Aaltonen, pitäisikö teidän mielestäni tähän puuttua? Pitäisi. Eihän me olla tarkoitettu sosiaaliturvaa taistelualueelle. Ja loppujen lopuksi ei tiedetä, mihin se sitten loppujen lopuksi menee. Että jos ihminen tarvitsee perusturvaa, onhan missä tahansa, mutta silloin kun kyseessä on henkilö, joka tekee tämän tyyppistä työtä, taistelutyötä väkivaltaisessa järjestössä, niin onhan tämä eettisesti väärin. Olen aivan samaa mieltä siitä ja toivon todella, että tähän tulee tämä viranomaisyhteistyön valmistelu ja lainsäädäntöesitys uudella momentilla, joka selvästi sitten kirjaa, että etuuksia ei tule myöntää. Silloin meillä on täytäntöönpano oikeus tähän suuntaan. Hyvä. Mennään tästä nyt sitten vähän arkisempiin asioihin. Mutta ei niissäkään helppoa ole. Vuodenvaihteessa toimeentulotuen maksatus siirrettiin Kelalle. Ja se on varmaan se iso juttu, mutta alkoi myös tämä perustulokokeilu. No tämä on johtanut siihen, että Kelan sekä puhelin- että verkkopalvelut ovat aivan tukossa. Kansalaiset eivät pääse niitä käyttämään. Miksi pääsi käymään näin? No ehkä tämä aivan tukossa ei nyt ole ihan oikein, että mä eilen viimeksi tarkistin, että meillä on siellä ajoittain ollut ruuhkaa. Mutta meillähän on kaikki palvelukanavat käytössä, että ihmiset hakeutuvat puhelimitse. Useat hakevat, siis sehän on ollut yllättävän korkea tämä verkkoasioinnin osuus, kun tehdään hakemuksia tämmöistä 70%. Osa käy toimistoissa, osa soittaa yhteyskeskukseen ja näitä asioita saadaan hyvin monella lailla hoidettua. Mutta ajoittain verkkoasioinnissa on ruuhkaa ja joitakin toimistoja, joissa on myös ollut ruuhkaa, mutta me todella tähän miehitettiin 700 uutta henkilöä. Se on valtaisa määrä ja se on eri puolella Suomea ja sitten myöskin tämä verkkopuolen vastauksissa meillä lähti eilen 70 000 uutta päätöstä liikkeelle. Et kyllä me ollaan tämä päätösprosessi saatu hoidettua niin kuin pitääkin 7 vuorokauden aikana. Tämä on tämmöistä alkua. Kaiken kaikkiaan meillä on ollut koko joukko töissä vuodenvaihteen yli ja ollaan myös loppiaisena töissä, eli tehdään tätä työtä. Tämä on alkuvaihetta, mutta mun mielestä on mennyt yllättävän hyvin siihen nähden, mitä olisi saattanut olla, että on sinänsä ollut hyvin juossut tämä hakemusten käsittely ja vastaanotto sekä ratkaisut. Joutuvatko ihmiset odottamaan toimeentulotukea? Joutuvat odottamaan, mutta me olemme se saatu tehtyä, että sen 7 vuorokauden sisällä se päätös tulee, että tämähän on lakiin kirjattu palvelutavoite ja me ollaan kyllä se saavutettu. No siinä maanantaina lähtevät ensimmäiset maksut näille, jotka arvottiin mukaan perustulokokeiluun. Eli Aaltonen, mitä odotatte tältä kokeilulta?
Tämä on ollut mielenkiintoinen keskustelun aihe ylipäätään, ja sehän on hyvä, että siitä keskustellaan. Minä odotan sitten tätä toista puolta, eli että perustulo saa ihmiset aktivoitumaan hakemaan työtä, eli että nämä kannustinloukut eivät ole esteenä. Sitten on tämä toinen puoli, että pelätään, että se passivoi ja ajatellaan, että ei tässä mitään muuta tarvitsekaan. Silloin perustulo ei saavuta sitä tavoitetta, mitä sillä haettu. Millaisia tuloksia noin realistisesti odotatte siitä, että kun sä sellaisella tavallisella taustalla, joka teillä on pitkäaikainen tausta tältä alalta sosiaalipolitiikasta, niin. Kyllä minä suhtaudun tähän hyvin positiivisesti ja tavoitteellisesti. Olen kuullut ja lukenut paljon näitä kertomuksia, joissa nuori nainen, otetaan nyt vaikka tämä hoitotyö tai nuori mies tai keski-ikäinen mies, käy pohtimaan, että otanko tarjottua työtä vastaan, paljon minulle menee matkakuluihin, paljon maksaa lasten päivähoito, mitä minulle jää verotuksen jälkeen puhtaasti käteen. Ja jos se on semmoista pientä plussaa tai enemmän miinusta, niin kyllä ihminen loogisesti ajattelee, että eihän tämä kannata. Ja tällähän yritetään päästä perustulossa sitten eroon. Ja jos tämä saavutetaan, niin vau, hieno tavoite, ja saadaan sillä lailla niin kuin sosiaalipolitiikka ja työpolitiikka yhteen. No lehtihaastattelussa viime vuoden puolella sanoitte tuossa sellaisen totemuksen, että miksi ylläpidämme järjestelmää, joka maksaa ihmisille olemisesta? Mikä on vinossa? Niin, tämä on tämmöinen filosofinen kysymys kyllä, ja edelleen olen tämän kysymyksen takana, että ihmisillä on muitakin tarkoituksia kuin materiaalinen, hyvin tärkeää tietysti tulla taloudellisesti toimeen. Senhän me annamme tässä hyvinvointi Suomessa suhteellisen hyvällä tavalla, mutta erityisesti nuorten kohdalla, niin monta kymmentä vuotta edessä, niin riittääkö se, että tulee pysyväis asiakkaaksi sosiaaliturvaan? Noin keskimääräisesti ajatellen useimmat ihmiset varmaan sanoisi, että ei riittäisi. Silloin on jotain vielä vinossa, ja sitä varten myös tämä perustulokokeilu voi olla yksi sellainen keino, että saadaan ihmiset näkemään tämä hieno elämän kokonaisuus. Ei kukaan halua olla 25-vuotiaana työkyvytön loppuikäänsä. Otetaan vaikka tämä esimerkki. Kyllä Suomen sosiaaliturva sen maksaa, mutta se ei ole ihmisen etu, eikä se ole Suomen yhteiskunnan etu. Missä ovat ne konkreettiset pisteet, jotka mahdollistavat sen, että tästä tulee tällainen järjestelmä, joka ikään kuin pitää ihmisiä siinä tukijärjestelmän piirissä? Se on tietysti, ihmiset optimoivat sitä omaa elämäänsä ja juuri näin, joo. Menettelevät niin kuin järkevää. Mä näkisin, että nyt se mielenkiinto tulisi olla tässä nuorissa, että jos se ajattelumalli päästetään tavallaan siihen, että tällä mennään ja on mukava enemmän olla kuin aktivoitua, niin me ollaan menetetty nuoria. Me puhutaan presidentin äänellä 50 000:sta. Vähän jos katsotaan laajemmista ikäskaalaa sinne 30 vuoteen, niin puhutaan jo 70 000:sta. Luin viimeksi eilen sellaisen koulunsa keskeyttäneiden määrän, että meillä on ammattikorkeakoulussa keskeyttäneiden määrä viime vuonna 9 000, toisen asteen opinnoissa 7 000. Hyvänen aika, se on jo 15 000 nuorta, jotka keskeyttävät koulun. Entä sitten? Että tässä niin kuin tämä keino mun mielestä olisi se, että ei vain se työvoimapoliittinen rankaisu, vaan tämä viranomaisten yhteistyö ja joustavuus näissä järjestelmissä. Ja kolmas, että tämä järjestelmä ei mahdollistaisi tämän tyyppistä ajattelua ihan ensitöikseen. Ja se tarkoittaa tietysti meillä päättäjillä ja Kelalla, että miettää sosiaaliturvalainsäädäntöä yksinkertaistetaan ja uudistetaan niin, että kannustinloukkuja ei tulisi. No nyt tässä tulee kysymys siitä, että miten se sitten tapahtuisi se ikään kuin tämän tällaisen järjestelmän purku, jossa on sisään rakennettuna se, että ihmiset jäävät tämän tukiverkon piiriin, niin miten tapahtuuko se niin, että kiristetään ehtoja, alennetaan tukitasoja vai millä tavalla tapahtuu? Nyt ollaan perustulojärjestelmää luomassa, joka ikään kuin mahdollistaa vielä selkeämmin tämä, mitä tässä yritetään purkaa. No niin, joo. Eli tämä purkaminen, tietysti mun mielestä nämä mainitsemasi seikat, nämä on tämmöistä hätäapua. Kiristetään.
Eli potkitaan sinne liikkeelle, mutta se pidemmän tähtäimen tavoitehan tulisi olla se, että siitä tulee mahdollisuus. Ja silloin meidän pitää kyllä olla päättäjinä ja viranomaisina uudistamassa lakia niin, että se antaa sen jouston mahdollisuuden. Kela haluaa olla mukana, ei vaan jakamassa etuuksia, vaan myöskin rakentamassa hyvinvointia. Silloin me mennään kiilana myös tänne sosiaali- ja terveyskoulutus- työvoimapoliittisille kentille mukaan. No nyt sitten on vielä tulossa yksi iso asia, joka ei suoraan liity Kelaan, mutta se kyllä liittyy Eli Aaltonen teidän taustaan, ja on tämä sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistus. Mitä ajattelette siitä, millä tavalla se ikään kuin etenee ja miten se tavoitteet ovat toteutumassa? No näyttäisi eteenpäin hitaasti, mutta varmasti. Se on niin valtaisa uudistus. Tietysti se kiinnostaa myös Kelaa, koska meillä on valtakunnan kattava ICT-järjestelmä, maksatukset ja ollaan myös tähän valinnanvapauteen mahdollisesti tulossa mukaan. Et siinä mielessä kiinnostaa meitä. Mutta koko tämä sote-uudistus, niin siinähän on kyse veronmaksajien rahoista. 25 miljardista, jota verotulona kerätään valtion ja kuntien, tällä hetkellä kuntien kukkaroihin, jotta ihmiset saavat sosiaali- ja terveydenhuollon. Ja siellä on niitä vaaranpaikkoja, jotka me oikeastaan nähdään vasta toteutuessa, mutta kyllä voidaan myös ennakoida, että niitä on jo tällä hetkellä, joita pitäisi vähän lupin alla sitten katsoa, että ei tulla yllätetyiksi. No mitä ne ovat ne vaaranpaikat? Niitä on varmasti useita. Mä itse tiedostan tässä ainakin kaksi. Toinen on se, että Suomi on niin ihmeellisen erilainen maa, eli se palvelujen saatavuus ja saavutettavuus. Ja sehän liittyy myös tähän kilpailutukseen siitä, että onko niitä palveluntarjoajia sitten joka puolella. Eli tämä idea, jota sotessa sanotaan, tasa-arvoinen palvelujen saatavuus toteutuisi. Toinen on sitten tämä yrittäjäpuoli. Mä kannatan lämpimästi valinnanvapautta. Sehän lähtee ihmisestä itsestään, että hänellä on oikeus valita palveluntuottajansa ja tehdään se läpinäkyväksi, mutta ketkä on palveluntuottajia? Eli siellähän on tavoitteena, että valinnanvapauden piirissä olisi jo 2019 yksi kolmasosa palveluista ja vielä kaksi kolmasosaa muutama vuotta myöhemmin. Ketä ovat ne palveluntuottajat? Ovatko ne isoja, pieniä, pärjääkö se Mikkelin kaupungin yritys, joku, joka siellä tarjoaa palvelutaloa, vai tuleeko isot kansainväliset yritykset, jotka hamuaa kaikki? Tämä on iso kysymys, ja tästä pitäisi erityisesti pitää huolta. Meillä on paljon pitkin Suomea näitä hyviä kuntien kanssa sopimuksia tehneitä palveluntuottajia, vanhusten palvelutaloyhdistyksiä ja näin, joiden asemasta ei nyt kukaan ole kovin ollut huolissaan.